Koh Samui on Thaimaan toiseksi suosituin saari Phuketin jälkeen. Useat suomalaiset matkatoimistot lennättävät suomalaisia tähän pieneen paratiisiin. Tänä vuonna normaalin marras-joulukuisen sadekauden lisäksi turismia on tullut hidastamaan maailmantalouden jämähtäminen sekä pääosin Bangkokissa vaikuttavat mielenosoitukset. Muutamina viime vuosina rankoista sateista aiheutuneet tulvat ovat tehneet melkoisia tuhoja saarella. Etenkin alavilla mailla sijaitsevat pienyritykset ovat joutuneet koville. Tämä vuosi ei ole ollut poikkeus, vaikka toistuviin tulviin on osattukin varautua paljon tehokkaammin. Infrastruktuuria on parannettu olennaisesti saaren saatua itsehallintostatuksen, kun turismista tullut raha on jäänyt saaren omaan käyttöön. Tästä huolimatta thaimaalainen rakennustekniikka on osoittautunut monin paikoin vaillinaiseksi sateiden ja vesimassojen alla. Saari elää vahvasti turismista. Bangkokin kenttien saaron jatkuessa lähes 40 päivittäistä lentoa Samuille jää saapumatta. Uusitulla kentällä matkustajat ihmettelevät, mitä huominen tuo tullessa. I don't know. We're booked for tomorrow night, but whether we get there or not is a different thing. I don't think it will be, because there's nothing being Vaikka done. useat matkaajat käyttävät vaihtoehtoisia kulkuneuvoja, 2008 tulee jäämään reilusti alle kaavailujen ja monet yli 15 000 majoitushuoneesta ammottavat tyhjyyttä. Saarella riehuva hienostovilla rakennuspuumi sen sijaan jatkaa kasvuaan. Vielä viime vuosikymmenenä saaren pääasiakkaina olivat nuoret selkäreppuilijat. Nykyään saaren villa- ja kondominium-omistajiin kuuluvat muiden muun muassa futisässä David Beckham, tennistähti Justin Henin sekä Englannin ex-jalkapallovalmentajana tunnettu Sven-Göran Eriksson. Paratiisisaaren tulevaisuus on turvattu, mutta hallituksen vastaisten joukkojen toiminta tulee aiheuttamaan Samuillekin miljoonien jälkilaskun, jonka loppusumma nähdään vasta joskus ensi vuoden aikana. Jo nyt Bangkok Airways, joka omistaa Samuin lentokentän, on ilmoittanut yli 1 000 000 euron tappiot.